Minun sisälläni palaa tuli, jota minun pitää koko ajan hoitaa, jotta se ei leimahtaisi täyteen roihuun ja polttaisi minua kokonaan. Se kuluttaa ja syövyttää, mutta se myöskin pitää minut liikkeellä. Tarvitsemme oikein paljon jänniä, rohkeita, uusia maijamaisia malleja. Kukat todella tulevat myös? Miten hyvältä kankaat näyttävät maailmalla? Harmittaa, kun Armi tulee huomenna, kun se ei tajua tästä olemisesta oikein mitään. On ollut kamalan hienoa nähdä erilaisia filmejä. Tää Pariisi on helmen harmaa, kyyhkysen harmaa, vaalean harmaa kaupunki.